Moi, kaikki kulttuurinälkäiset siellä. Lähdetään katsomaan niitä, joita te tulitte etsimään tänne mun kanavalle. Eli katarilaisia YouTube-kanavia. Joista mä oon poiminut omat. Lähdetään katsomaan. Erittäin upean näköinen auto. Audi. Ostaminen perustuu myös tunteisiin ja tämä kanava todellakin osaa tuoda auton parhaimmat puolet esiin. Jos mulla olisi vähän ylimääräistä, niin kyllä mä tämän perusteella Audin hankkisin ihan ehdottomasti. The sponge cake is so soft, light and airy, moist and fluffy. It has a beautiful blend of amazing... Haluan myös näyttää katarilaisen YouTube-kanavan, joka on erikoistunut ruokaan. Ja erityisesti erittäin herkullisin näköisiin leivoksiin, jonka sinä itse pystyt tehdä seuraamalla tätä kanavaa. So that they get a stabilized structure inside and outside. And with the I hope this video helped you and if you like ehdottomasti tilaan tämän kanavan. Mukavaa nähdä miten ihminen itse pystyy tehdä herkullisen näköisiä ruokia. Aivan upean näköinen kanava, erittäin upean näköinen kattaus, erittäin upeasti tehty. Seuraan tuota kanavaa ihan ehdottomasti jatkossakin. Q-tip time, everyone. It's me, Hamid Al-Ammari, and I am back with another episode of Q-tip. Today, I'm going to be talking about grandparents. What do Qataris call their grandparents? Grandma. Papa. Granny. So we have Yedditi, which means my grandmother, or Yedede when I'm addressing them. Or how do you say the grandmother, or a grandmother, or Ilyedde, the grandmother. See? Ilyedde. Very easy. So simple. So simple. Ilyedde. Nee. Kulttuuria ei pääse pakoon mihinkään, ei edes YouTubeen. Hän haluaa kertoa katarilaisen näkökulman isovanhemmista. If you haven't seen our episode about older people, go through the 700 videos. How many videos have we done now? 150? Go through one of them. Tim, please, the American dude behind the camera, put it up there for them. It's the old one we talk about elderly, the elderly in our society. Part of our culture is to respect the elders. You have to show respect to your elders. Respect your elders as you should. Oh my lord, respect your elders. Yedditi bidetit. Ei me se vahallista Inshallah. Nykyhektisessä yhteiskunnassa tuntuu siltä, että emme tarpeeksi kunnioita isovanhempia tai meitä vanhempia ihmisiä. Ja tämä kanava ehdottomasti kertoo sen tärkeän asian, että heitä pitää kunnioittaa. Voi olla hyvin todennäköistä, että mä omassa sadan tilajan spesiaalissa kerron omasta isoisästäni, joka eli melkein 100-vuotiaaksi. Mulla on hyvät geenit. Sadan tilan spesiaali. Se tulee sitten jossain vaiheessa. Kertokaa vähän kommentteja, että mitä olette mieltä tästä videosta. Olisi mielenkiintoista kuulla teidän ajatuksia. गरम गरम है ऊपर पड़ने से स्मेल आवाज भी आ रही है अच्छी तो वहां भी चिट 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 पानी डाल में की होगी अच्छा muistutan että maassa maan tavalla ja tuo on perinteinen katarilainen katuruoka अंदर से ड्राई है सलाद लेते हैं थोड़ी सी मूली है सफेद मूली डाल में डाल लो. Vaikka Katari on yksi maailman rikkaimmista maista, niin
silti tämä YouTube-kanava pyrkii kertomaan sen, että minkälaista katuruokaa Katarissa on. Ja on mielenkiintoista nähdä tuosta katukuvasta, että miten siellä oikeasti tapahtuu. Mielenkiintoinen paikka, Katari. Suurin osa katarilaisia on kuitenkin vierastyöläisiä, jotka ovat tulleet maahan työn perässä. Mä haluan näyttää, että mitä nämä vierastyöläiset sitten tekevät maassa. He rakentavat uutta Kataria. Niin, Katari tarvitsee vierastyöläisiä rakentamaan uusia asioita. Niin, miten mieltä sinä olet tästä kanavasta? Kirjoittakahan sinne kommenttikenttään teidän omat näkemykset tästä. Hei, mukavaa, että jaksot katsoa tämän videon loppuun saakka. Kirjoita kommentit, mitä olit tästä videosta mieltä, mikä oli sun suosikki ja mitä sinä aiot seurata tältä minun ehdottamilta kanavista. Kerro mielipiteesi, mä haluan kuulla ne. Ai niin, ja hyvää alkavaa uutta vuotta 2020 jo ennakkoon. Odotan sitä erittäin innolla. Toivottavasti tekin aion jatkaa näiden videoiden tekemistä jatkossakin ja haluan teille opettaa, että kulttuuria saa, kulttuuria pitää kuluttaa. Se kuuluu meille kaikille. Moikka!